Since when has this been a normal family? Ow! You pulled a hair out of my head to get my DNA? No. Let me explain. I'm gonna kill you! Perhesiteet. Tiistaina 8:00. Maikkarilla. You were the most insane group of people that I have ever met! Joka aamu on hyvä antaa lapsillekin Actimel, sillä se auttaa vahvistamaan heidän luonnollista vastustuskykyään. Kaikilta bakteereilta ei voi välttyä, sillä lapset ovat lapsia. Apuun tulee Actimel. Actimel sisältää Alkasei Defensis maitohappobakteeria, jonka ansiosta se päivittäin nautittuna auttaa vahvistamaan luonnollista vastustuskykyä. Joka aamu, koko perheelle. Danone Actimel. Löydä varmuutesi. Uusi Always Envive lievään virtsankarkailuun. Leveä etuosa tuo tehokasta imukykyä juuri sinne, missä tarvitset. Olet varma. Uusi Always Envive. Älä anna tulelle valtaa. HR Prof estää puun palamisen. Tee ainutlaatuinen Open Market-välityssopimus. Asunnonvaihtokeskus.com. Nyt se alkaa. Tulkaa katso. Jos kuitenkin haluat jotain muuta, saat sen Mustasta pörssistä. Monipuolinen kovalevyllä varustettu testivoittaja digiboksi. Tyylikäs sisään rakennetulla digivirittimellä varustettu televisio. Musta pörssi. Asiantuntijapalveluksessasi. Saab-kauppiaasi Lielahdessa. Metroauto. Taisit luulla, että siellä on vain veneitä. Venemessut.fi. Yhteistyössä Volvo. Talvi on mukavaa aikaa laittaa omaa pesää kuntoon ja sisustaa. Tietysti Pirkanmaan laatumerkeillä. Kaakelikeskus, se palveleva kaakelikauppa Tampereella. Viinikan kauppakeskus 45. Puutoimi Ylöjärvellä. Puutavaraa, rakennustarvikkeita, palvelua. Ota suunnaksi Puutoimi ja homma toimii. Tampereen Takka. Lämpöä täydellä sydämellä. Tule tutustumaan monipuoliseen mallistoomme Lielahdessa Harjuntausta 12. Hämeen rakennuskone. Konevuokrauksen vankkumaton ammattilainen. Nyt alkaa ME-autoissa sellaiset talvihulinat, että kaikenlaista autotarviketta lähtee konttikaupalla ja ihan päätä paleltavan halvalla. Ja hinnat pysyy varmasti pakkasella koko viikonlopun, oli kelit muuten mitkä tahansa. Tervetuloa samalla koeajamaan yliveto Hyundait ja neliveto Suzukit. ME-autot kautta maan. Susta tehdään uhri, koska sä et koskaan puolustaudu. Etkä paine vastaan. Et kosta. Ai kosta. Niin. Kahvihuoneessa vaan sanottiin, että sä oot ryhtymässä jonkinlaiseksi kapinajohtajaksi. Mikko Suutari. Jarmo Geisler. Joo, terve. Eikös me ollaan tavattu? Sydänjää. Maanantaisin 8:00. Maikkarilla.
Ratkaisemattomat rikokset pölyyntyvät laatikoissa, kunnes ne avataan jälleen. It's our 10-year reunion. No one thinks about her, cares about her. No one here. We need to talk to you about what happened. Just want to forget. Todistettavasti syyllinen. Tiistaina 9:00 Maikkarilla.